Ja tervetuloa Rotsvokseen, tänään maku testissä. Muutama tupla Nuts & Raisins, Double Layer Minttu sekä Double Layer Karamel. Kolme kappaletta tuplia. Nää kaksi ei mun mielestä ole uutuuksia, mutta tämä taitaa olla suht uusi. Aloitetaan siis tällä uutuudella. Maito, suklaata, hasselpähkinää ja rusinoita kaakaonogaa täytteellä. Oh my god. Aika melkoisen oloista settiä, mutta eiköhän katsota mitä tulee sisään. Tämmönen tulee sisältä. Aika perus tämmönen tuppalapalana. Mutta halkaistaanpa tämäkin ensiksi puoliksi ja katsotaan vasta sitten, että miltä maistuu. Oho. Puukolla leikatessani tommonen pieni sydän on jotain ihmeellistä. Mössöä tuolla. Tuoksu vaan semmoselle suklaiselle. Perus semmonen tuplan tuoksu. Eikä siinä, maistellaanpa tämmönen palane. Nuts and Raisins. Mitähän se mahtaa tarkoittaa? En tiedä. Tosi pähkinäinen. Suolainen pähkinä maistuu heti. Kyllä tää on vähän semmonen maitosuklaisen pähkinä. Aika jännä. Mutta todella jäykkää syötävää. Aikään tukevan. Sitä on niin oikeasti tahmeeta, että joutuu oikeasti niinku ihan kuin mönkis jossain semmosessa siirapissa. Oh my god, miten man? Oh my god. Juurikin tommonen hasselpähkinämäinen maku. Rusinosta jotenkin ei ole tietoakaan, mutta kyllä se tohon makuun antaa semmosen pienen, tosi pienen semmosen rusinavivahteen kylkeen. En olisi huomannut, jos en olisi tiennyt. Ei vaan vittu maistaa rusinoita, mitä helvettiä. Mutta ei ole mun mielestä semmonen kaakaomainen maku. Siinä on vähän niinku silleen pienesti kaakaota, pienesti rusinaa, mutta pääosissa näyttelee niinku se hasselpähkinä ja maitosuklaa. Todella semmonen tahmee, nyt on tahmeeta. Älkää oikeasti antako tätä niinku ihan pienille lapsille. Ne voi tukehtua tähän. Aikuisillekin tuottaa hieman hankaluuksia. Jos tykkää pähkinästä, varsinkin hasselpähkinästä, niin silloin tää on varmasti sun valinta, mutta jotenkin vaarallisen oloinen, kun on niin tahmeata. Tulee todella limainen suu ja kurkku ja tosi vaikea niellä. Ei oo emmon juttu. Täytyy sanoa, että peukalo puoleen väliin ja 2,5 pistettä. Sitten päästään näihin ei-uutuuksien pariin, eli täällä on minttu, tuplakerros minttu ja tuplakerros karamelli. Äsken oli sen verran semmonen toffeemainen, että heti en halua syödä perään karamellia, joten testataanpa double layer mint. Sivus lukee maitosuklaata riisikrispeillä, minttu, toffee, kerros ja kaakaonukat täytettä. Eli samanlaista täytettä. Se on siis se kaakaonukat täyte. Jos tämä on myös yhtä jankkia kuin toi, niin kaakaonukat täyte. Te tiedätte miltä se maistuu. Tosi semmonen tahmea. Toivotaan, että tää ei oo tahmea. Minttu, toffee, kerros kiinnostaa. Mä haluan todella maistaa, miltä maistuu minttu, toffee, kerros. Let's check it out. Tän näköistä settiä mintun sisältä. No niin, otetaanpa siitä ensimmäinen palanen. Siinä on ihan pieni semmonen mintun vivahde. Tulee mieleen tuo After Eight semmonen ohut semmonen suklaalevy pieni. Eiköhän maista miltä maistuu. Onpa aika crispy. Ihan kuin se olisi hammastahna. Eka tuli semmonen fiilis, että ihan kuin olisi mennyt suihkuun, mutta sitten pärähtikin hammastahnat suuhun. Voi herra jumalaa. Kauheata. Tässäkin on semmonen pieni tahmeus, mutta ei ole ihan niin paha kuin tuossa uutuudessa. Tää oli ihan jees. Tää ei ollut semmonen pelkkää täyttä minttua ja semmonen pelkkä minttupötky. Tässä on oikeasti vähän semmoista krispiä ja on se aika minttuissa se maku. Tosi vähäinen on tuo nougat täyte tuolla. Niin kuin näkyy, niin ei ihan hirveästi oo. Itikka perkele. Tässä on semmonen hillitty minttu, ei ole liian minttuinen. Kiva krispi. En oo ennen maistanut, siksi halusin maistaa nääkin läpi, miltä nää maistuu. Kieltämättä hieman toi, nyt kun toisen hauku otti, niin toi minttu vähän peittää muita makuja. Ei mikään huippu säväyttävä. Aika perus tämmönen minttutupla. Kiva, että tuplallakin on tämmönen minttumalli. Jokaiselle jotain. Nyt on syöty Nuts & Raisinsia yksi palanen. Ja sitten on syöty Double Minttia yksi palanen minttua. Niin
Sanoisin, että tosta Mintusta jäi mulle semmonen positiivisempi fiilis. Mä ensin tukehtua tuohon ensimmäiseen, mutta Minttu en. Voisiko tämä olla voittaja? En oo ennen maistanut. Tuplakerros karamelli. Let's try. Sisältö tulee tämmönen. Karamellissa lukee, että maito, suklaata, riisi krispeillä, kinuski kerros ja kaakao nukaa täyte. Yllätys. Siis hetkinen, nyt on ihan pakko verrata tätä uutuutta vielä. Kattokaa. Tässä uutuudessa ei oo tota riisikrispiä. Joten sen takia mä en sitä maistanutkaan. Okei. Sitten maistetaan tupla karamelli, riisikrispi, hasselnukaa täyte. Let's go. Kinuski kerros piti olla, mutta enpä näe oikeastaan yhtään mitään täällä sisällä. Pakko leikata veitsellä tää vielä. Olipas se krispi. Missä on minun double layer kinuski? Kysynpähän vaan. Siis tää on näistä kaikista niinku mauttomin. Semmonen suolainen pieni kinuski on täällä. Ei oo semmoista tahmeeta. Ootin, että olisi maistunut enemmän tämä karamelli. Ehkäpä kaikista kuitenkin mielekkäin. Ehdottomasti tämä karamelli. Tälle pakko antaa peukalo. Ei jää kurkkuun kiinni, ei tunnu vaaralliselta. Todella niin kuin helppo syödä. Krispi. Ja maku on vähän miinuksella, koska olisi voinut maistua vielä enemmän tuolle kinuskitäytteelle. Mutta tämä on aika rauhallinen. Minttu puski vähän liikaa yli. Ja sitten toi hasselpähkinä Nuts and Raisins. Se oli liian jankkia ja aika kova pähkinä. Tykkään kyllä pähkinän mausta, mutta oli vaan jotenkin liian tahmeeta. Jos tämä koostumus ja toi uutuus pähkinä, se olisi voittaja tupla se. Mutta tällä kertaa pakko valita näistä mauttomiin. Jokaisessa oli pienesti omaa ongelmaansa. Tää on semmonen sopiva, ei ole liian överi. Syökö kovitun pahtuukaan? No niin, ja nyt on tuplat maisteltu ja täytyy sanoa, että tässä meillä voittaja Double Layer Caramel. Ei ole semmoista liian tahmeeta. Todella hillitty toi karamelli kinuski täyte. Kivan krispi. Ja on mun mielestä semmonen aika jees. Tässä meillä kakkossia tupla Double Layer Minttu. Tää oli semmonen vähän liian minttuisa mun makuun. Mä tykkään kyllä mintusta, mutta en ihan tuossa määrin. Yhdestä palasesta tuli niinku jo niinku semmonen minttuöveri. Muuten ei ollut semmoista liian jäykkää toi täyte. Kiva minttuisuus oli kyllä. Ne, jotka tykkää mintusta, niin ne voi laittaa ton ykköseksi. Oli erittäin hyvä, mutta mulle liian minttuisa. Meidän uutuustupla ei tällä kertaa nyt pärjännyt näille vanhemmille konkareille. Täytyy sanoa, että tämä oli aivan liian semmoista jäykkää. Hyvä oli toi hasselpähkinän maku. Mut sit siellä oli se täyte, joku tommonen, oliko se nugaa täyte siellä, joka oli todella semmoista. My god, että on jäykkää. Se oli aivan liian jäykkää. Pelkäsin tukehtuvani, koska oli todella vaikeaa nielasta, niin kun näette melkein tukehuin. Melkein tukehuin. Säikäsin oikeesti, että toi jää kurkkuunkin, mutta no, ei jäänyt. Hengissä ollaan vieläkin. Ei välttämättä ole tuplan syytämään, mutta ois varmaan pitänyt pureskella pidempään tai jotenkin, en minä tiedä. Mutta omasta mielestä todella jämäkkä, jäykkä. Maku oli silleen hyvää, pikkasen rusinaa kylässä ja hasselpähkinää. Ja maitosuklaa maistui tässä kaikista eniten tässä uutuudessa. Kaikki yllättävän hyviä, ei voi mitään sanoa näistä huonoiksi, että niinku en söisi ollenkaan. Tuoten välttämättä uskalla tätä uutuutta enää syödä, mutta tämä. Jos näistä kolmesta pitäisi valita, niin tämä. Double layer karamel. Ei tuu mitään makuövereitä ja on semmonen aika perus tupla, mutta silti vähän semmonen erikoisempi. Tämmöset makutestit tällä kertaa, eikä tässä muuta ihmeellistä. Saa nähdä mitä tulee seuraavaksi, itsekään vielä tiiä, mutta jospa se lähiaikoina nähtäis. Eikä tässä tämmöstä tällä kertaa ja näin kuvia näihin tunnelmiin.